No niin, huomenta. Tuloskausi lähestyy pikkuhiljaa jo loppua, mutta vielä muutamia riittää. Tänään Tallink on raportoinut Q3-tuloksensa ja kun sitä katsoo, miten se meni ennusteisiin nähden, niin se jää aika selkeästikin. Siellä on pikkusen kertakuluja, jota en osannut itse ainakaan odottaa, mutta se ei kaikkea heikkoutta kyllä selitä, vaan siellä on sitten myöskin noi rahdin ja sitten matkustajaliikenteen ravintolamyymällä ja lippumyynnin keskihinnat, ne on jäänyt odotuksista Q3:lla eikä pitänyt niin hyvin pintaansa kuin olisi odottanut. Selkeä tulospettymys liikevoittorivillä, käyttökate ja liiketoiminnan rahavirta olisi kuitenkin molemmat niukasti plussalla. Se on ihan hyvä asia, mutta sitten toki yhtiön investoinnit, jotka oli yli 50 miljoonaa nyt esimerkiksi Q3:lla, niin ne painaa sitten vapaan kassavirran selkeästi negatiiviselle puolelle, ja valtaosa näistä investoinnistahan tällä hetkellä liittyy tähän yhtiön uuteen laivaan, joka on parasta aikaa rakenteilla. Taseen puolella sitten kassassa oli rahaa 31 miljoonaa, viime vuonna 38 miljoonaa, ja sitten kun vielä siihen huomioidaan noin käyttämättömät limitit, niin ollaan siellä yli 100 miljoonaa euro likviditeettipufferissa, eli siinä mielessä kassa- ja likviditeettitilanne on ihan hyvä. Siinä ei mitään niin kuin akuuttia kriisiä tällä hetkellä ole. Tietysti yhtiö on reagoinut tähän tilanteeseen nopeasti säästöön ja myöskin keväällä erinäisillä rahoitustoimilla. Ohjeistustahan yhtiö ei tyypillisesti anna kuluvalle vuodelle, mutta toki tuossa pari päivää sittenhän julkaistiin jo noin lokakuun liikennetiedot, ja niistä nähtiin se, että heikkona liikenne jatkuu ja itse asiassa heikkeni hieman entisestään siitä, mitä tuossa Q3 loppupuolella nähtiin. Keskikesällähän nähtiin jonkun verran elpymistä liikenteessä, mutta nyt syksyn tultaessa koronatilanteen käännyttyä huonompaan, niin se elpyminen kuihtui aika nopeasti. Näkyvyys kokonaisuudessaan siihen elpymisen tahtiin edelleen aika heikko mielestäni, enkä odottaisi, että vielä ainakaan tässä Q4:llä, eikä todennäköisesti vielä ihan ensi vuoden alkupuolellakaan, niin ei nähdä mainittavaa elpymistä liikenteessä. Siinä mielessä näkymät jää vähän sumean puoliseksi.